No ei kun siis katsotaan tossa noin kun joku anteeksi vaan, mutta nainen yrittää taskuparkkia aivan päin helvettiä. Se on tossa nyt rukannut tätä autoa tossa niinku 10. Älä, kohta osuu. Oikeesti tää aika huvittava tilanne. Sillä ei oo ihan kaaskalka. Ja vähän kytki. Pitäisikö minä ajaa? Koska kaveri kuvaa. Se on kohta YouTubessa. Joo. Tällaiset ajaa vittu minkä Karhu. Ei jumalauta! Se on ahdas kolo. No mitäs tulee kesällä mökkeille? Se on vittu 3 minuuttia. Ei saatana. Mä oikeesti toi pitää kyllä käydä kohta ajaa parkkiin. Toihan niin telineissä toi keskittyminen alkaa hermaantua sun ja ton toisen takia, mutta parempi varmaan lopettaa ja jatkaa. Kauanko voi mennä? Ei saa. Vittupa kytkiminen täältä. Niinpä. Aja nyt. Joo. Jotain noin vaan, kyllä ei totta. Mitä se tekee tällä? Niin, että joo. Miten mä vitsi saa sitä eteenpäin? Soitellaan ja yes, moro. Kiitos samoin. Ei ihan oikeesti, hei nyt. Vittu, jättikö se nyt tohon vittu? Ei oo vittu todellista. Oikeesti käykö mä ajan? Oota, mä voin ottaa vähän lähempää tätä ehkä. Niinku. Se on hyvä siinä.